No sade on elinehto kasveille, luonnolle, maanviljelylle, mutta jos sadetta tulee liikaa, tulee tulvia, jos sadetta on liian vähän, on kuivuutta ja sitten sateenahan tulee talvella lumena ja lumi on tärkeä monella tavalla täällä Suomessa, niin meille ihmisille kuin sitten ympäristölle ja luonnolle. Kaksi perustapaa. Eli se, mitä on tapahtunut tähän mennessä, niin sitä pääasiassa säähavaintojen perusteella. Mutta sitten jos arvioidaan, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa ilmaston muuttumisen myötä, niin siinä työkaluna ovat sitten ilmastomallit ja niistä saatavat aineistot. Ja niistä tehdään sitten arvioita. Ja näitä ilmastomallejahan on kymmeniä maapallolla. Ja ne aineistot, tyypillisesti ne kerätään niin kuin tämmöisiin tietopankkeihin, joista sitten voi mennä, niitä voi sieltä ladata ja analysoida. Se on aika työlästä hommaa, mutta siihen nämä skenaariot sadeilmaston muuttumisesta niin perustuu. Tämä karttakuva esittää vuotuista sademäärää keskimäärin. Ja nämä värit on sillä lailla, että pienimmät sateet, tuommoista 500 milliä vuodessa, niin on noita kellertäviä oransseja. Ja sitten suurimmat sademäärät, noin siniset, niin tuommoista 850 milliä vuodessa. Ja se on niin kuin keskimäärin, mitä on näiden Ilmatieteen laitoksen sademittariverkoston mukaan 100 vuodessa. Mutta tietysti vuodesta toiseen on vaihtelua. Mutta nähdään tässä, että Etelä-Suomessa sataa keskimäärin enemmän kuin Pohjois-Suomessa. Ihan sen takia, kun pohjoisessa on kylmempää, niin siellä ilmakehässä on vähemmän kosteutta, niin sitä vettäkin, mitä tulee alas, niin on vähemmän. Ja tässä alempana on tämmöinen tai useampiakin käyriä. Ja tuo sininen sahalaita tuossa, niin se kuvaa sitä vuotuista sademäärää itse asiassa yhdessä paikassa täällä, eli tuolla Oulussa havaintojen mukaan. Eli tuossa on 1961 on tässä ja tuolla on sitten 2010. Ja sitten tähän kuvaan on lisätty myös tämmöisiä arvioita siitä, että miten tuo keskimääräinen sademäärä tuon jakson aikana, niin miten se muuttuu tässä tämän vuosisadan aikana tuonne vuoteen 2100 mennessä. Ja siinä, jos oikein tarkkaan katsoo, niin siinä on itse asiassa 3 eri käyrää. Punainen, tummanvihreä ja sitten keskellä tuommoinen kellertävän vihertävä. Ja siinä on niin kuin 3 erilaista arviota siitä, että miten nämä kasvihuonekaasujen päästöt kehittyvät. Eli punaisessa käyrässä on isoimmat päästöt, niin silloin myös se sateen lisääntyminen on suurinta. Eli tänne vuosisadan puoleen väliin noita käyriä ei toisistaan erota, että siihen mennessä niin vuotuiset sademäärät semmoinen alle 10% lisääntyvät ja verrattuna tuohon luonnolliseen vaihteluun, eli siitä vuodesta toiseen vaihteluun, niin se lisäys on kohtalaisen pieni. Mutta sitten kun mennään tänne vuosisadan loppupuolelle, niin nuo eri käyrät jo eroavat toisistaan, eli tarkoittaa sitä, että on merkitystä sillä, että miten hyvin näitä päästöjä saadaan rajoitettua, taikka sitten ei. Eli jos ei saada, niin nämä sateiden voimistuminen on, ja samoin kuin lämpötilan kohoaminen on suurempaa kuin siinä tapauksessa, että niitä päästöjä saadaan pienennettyä niin kuin maailmanlaajuisestikin. Niin sademäärät lisääntyy ja rankat sateet voimistuu, niin sehän tarkoittaa sitä, että on entistä tärkeämpää miettiä sitä, että onko tarpeeksi varauduttu esimerkiksi taajamatulviin. Ja sitten esimerkiksi niin kuin rakennusten kosteus, tai että rakennukset kestävät sitä lisääntyneitä sateita, lisääntyneitä vesisateita talvella.